Tervetuloa tähän taloyhtiön tilinpäätöswebinaariin. Mun nimi on tosiaan Juho Järvinen ja toimin talous- ja veroasiantuntijana Suomen kiinteistöliitossa. Tänään tämän illan webinaarissa olisi tosiaan tarkoitus käydä läpi näitä taloyhtiön tilinpäätökseen liittyviä kysymyksiä. Vähän sitä, että minkälaisia asioita pitää huomioida siinä, kun sitä taloyhtiön tilinpäätöstä laaditaan ja vähän myös, että minkä takia ja mitkä on ne oleellisimmat kohdat siellä siellä tilinpäätöksessä. Eli osa asioista on sellaisia, mitkä pitää sinne sellaisenaan laittaa, eli meillä on suoraan määräykset, että meidän pitää toimia tietyllä tavalla, mutta sitten siellä on jonkin verran myös sellaisia asioita, mihin se yhtiö, eli tässä tapauksessa yhtiön hallinto, hallitus, isännöitsijä, jotka yhteistyössä sen tilinpäätöksen laatii, niin pystyy vaikuttamaan, että miten joitain asioita halutaan sinne kirjata tietysti se lähtökohta on aina se, että se tilinpäätös laaditaan sillä tavalla, että se totta kai täyttää kaikki vaatimukset, mutta myös niin, että se on mahdollisimman informatiivinen sitten sille lukijalle. Eli se lukija saa siitä oikean kuvan siitä yhtiön tilanteesta. Periaatteessahan ensimmäinen askel, kun me lähdetään sitä tilinpäätöstä lähestymään, on se, että koska se perustuu siihen sen kyseisen tilikauden tapahtumiin siihen, mitä siellä on kirjanpitoa tehty, niin meidän pitää totta kai saattaa se kirjanpito ensin valmiiksi. Ja Tässähän nyt oikeastaan tullaan siihen asiaan, eli meidän pitää hetken aikaa odottaa, jotta meillä on tiedossa ne kaikki tapahtumat siltä päättyneeltä tilikaudelta, että pystytään sitä tilinpäätöstä lähtemään, lähtemään edes laatimaan. Eli jos meillä on siellä jotain, jotain tota, niin odottavia tapahtumia, tai sitten jos me ollaan tehty tällaisia maksuperusteisia kirjauksia, niin ne pitää sitten muuttaa siihen suoriteperusteisuuteen. Eli tilinpäätös laaditaan aina suoriteperiaatteen mukaisesti, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki ne tapahtumat, mitkä kuuluvat sille kyseiselle tilikaudelle, niin ne pitää siellä myös näkyä riippumatta siitä, onko se raha vaihtanut omistajaa siihen tilinpäätöshetkeen mennessä. Eli esimerkiksi jos meillä on jotain ää, saamatta vaikka vastikkeita joulukuulta, niin silti me kirjataan sinne ne, ne kyseiset vastikkeet. Tai jos me ollaan vaikka hankittu jotain palveluita, palveluita tai vaikka ollaan ollaan tota, niin siitä lämmityksestä maksettu, tai ei ole vielä maksettu, mutta ollaan saatu se palvelu joulukuussa, niin silti ne sinne kirjataan, vaikka se maksu sieltä taloyhtiön tililtä lähtisikin vaikka sitten tammikuun puolella. Eli saatetaan se meidän kirjanpito siihen pisteeseen, että pystytään sitä tilinpäätöstä lähtee tekemään. Ja tähän liittyy myös se, että jos siellä on tilikauden aikana tehty päätöksiä, käytännössä silloin puhutaan niistä yhtiökokouksen tekemistä päätöksistä, rahastointipäätöksistä esimerkiksi, ne pitää totta kai sitten ottaa myöskin huomioon. Ja tilinpäätöksen laatimisesta, kun puhutaan, niin totta kai se verotusnäkökulma siihen myös nousee esille. Tuossa kun katsotaan sitä tuloslaskelmaa, niin vähän enemmän siitä sitten vielä. Eli tosiaan ensin tehdään se juokseva kirjanpito valmiiksi, sitten muutetaan se suoriteperusteiseksi, tehdään tarvittavat tasapoistot, mikäli siellä tehdään esimerkiksi vaikka, jos siellä yhtiö on vaikka tehnyt asfaltointeja, niistä tehdään tasapoistot, ne pitää tehdä joka vuosi. Sitten katsotaan, että minkälaisia päätöksiä siellä tilikauden aikana on tehty. Noudatetaan, noudatetaan niitä ja tehdään tarvittavat kirjaukset. Ja sen jälkeen me päästään siihen, missä pystytään niitä valintoja tekemään. Eli me laaditaan se tilinpäätös verotusnäkökulmasta, verotusnäkökulmasta fiksusti, eli niin, että sille yhtiölle ei tietenkään sitä verotettavaa tuloa synny tai vähintään pystytään se minimoimaan. Ja tämän pohjalta sitten saadaan laadittua se tilinpäätös valmiiksi ja tehdään siihen sitten se toimintakertomus siihen kuuluvinen laskelmineen sitten valmiiksi. Sitä kautta me saadaan se tilinpäätöskokonaisuus ja sit tilinpäätöspaketti sitten selville. Ja nyt seuraavaksi katsotaan vähän tarkemmin niitä eri dokumentteja, mitä meillä kuuluu siihen tilinpäätöskokonaisuuteen. Eli tilinpäätöskokonaisuushan on se kaikkein selkein ja voisi sanoa tärkein informaation lähde, jos me nyt jätetään huomioimatta se, että me voidaan kysyä jotain siitä yhtiöstä, mutta jos me pitää johonkin tiettyyn dokumenttiin pohjautua, pohjautaa se meidän tieto, niin silloin käytännössä se toi tilinpäätöskokonaisuus on. Ja se perustuu tosiaan siihen sen kyseisen tilikauden tapahtumiin, siihen kirjanpitoaineistoon, mutta myöskin edellisten vuosien vastaaviin aineistoihin ja tilinpäätöksiin. Eli se historia aina on siellä mukana ja meidän pitää myöskin, kun me laaditaan sitä tilinpäätöstä, niin ottaa sieltä historiasta niitä vertailutietoja sinne mukaan. Eli me käytännössä joka tapauksessa aina jatketaan siitä, mihin se edellinen tilikausi päättyy. Eli ne meidän olemassa olevat velat ja saatavat, niin kyllä ne siellä pysyy, pysyy, mukana, ei ne häviä mihinkään, vaikka se tilikausi, jos vaikka tilikausi on kalenterivuosi, niin kun vuosi vaihtuu, niin ei se, se sinänsä muuta, muuta mitään perusteita siellä yhtiön kirjanpidossa ja tilinpäätöksissä. Ja yksinkertaistettuna tosiaan kun me laaditaan niitä tilinpäätöksiä, niin se tarkoitus on se, että se antaa sille lukijalle oikean ja riittävän kuvan siitä yhtiön toiminnan tuloksesta sekä sitten siitä taloudellisesta tilanteesta eli asemasta. Eli toisin sanoen, miltä se kyseinen tilikausi on näyttänyt, onko tehty voittoa, tappiota, mistä, mistä eri eristä se koostuu ja sitten toisaalta, että mitkä ne yhtiön varat ja velat on sillä kyseisellä tilinpäätöshetkellä. Meillä on kaksi aikarajaa tähän tilinpäätöksen laatimiseen. Eli ensinnäkin se pitää olla valmiina laadittuna neljän kuukauden kuluessa tilikauden päättymisestä ja sitten käsitellä yhtiökokouksessa kuuden kuukauden kuluessa tilikauden päättymisestä. Eli jos tilikausi on kalenterivuosi, niin meillä on huhtikuun loppuun asti aikaa se tilinpäätös laatia ja vastaavasti sitten kesäkuun loppuun mennessä se pitää olla käsitelty siellä yhtiökokouksessa. Ja Tämä itse laadintahan käytännössä tehdään aina yhteistyönä, eli se on se isännöitsijä tai kirjanpitäjä, ketä, miten se sitten se isäntitoimistossa on, on totani, äh, työnjako hoidettu yhdessä hallituksen kanssa, tai sitten, jos meillä ei ole ammattimaista isännöintiä, niin sitten se on käytännössä se hallituksen tehtävänä huolehtia siitä, että se tilinpäätös tulee laadittua. Ja tilinpäätös on laadittu silloin, kun se on allekirjoitettu. Eli hallitus laatii tilinpäätöksen niillä allekirjoituksillaan. Mutta huolimatta siitä, että kuka sen konkreettisesti kasaa yhteen sen tilinpäätöksen, niin totta kai myös hallituksen on syytä tietää siitä, että minkälaisia asioita sinne, sinne tilinpäätöksestä laitetaan, miksi sinne niitä asioita laitetaan ja myöskin se, että minkälaisia vaikutuksia niillä asioilla on. Ja meidän tilinpäätös kokonaisuus koostuu neljästä eri dokumentista, eli tuloslaskelmasta, taseesta, liitetiedoista ja toimintakertomuksesta. Toimintakertomus on sinänsä itsenäinen dokumentti, mutta se on osa tuota tilinpäätöskokonaisuutta. itse tilinpäätös on sitten tuloslaskelma, ja liitetiedot. käydään läpi vähän noita kaikkia eri, dokumentteja vähän siitä, että minkälaisia asioita siellä pitää tosiaan olla ja minkälaista merkitystä niillä on ja mitkä sitten ne kohdat, mihin pystytään vaikuttamaan, eli mihin pystytään itse päättämään, että miten joitakin asioita siellä esitetään. Ja onko sillä valitulla esitystavalla sitten minkäkinlaisia merkityksiä eri tilanteissa. Lähdetään liikkeelle tuosta tuloslaskelmasta. Ja tuossa kun Aikaisemmin viittasin siihen, että se verotusnäkökulma on aina siinä läsnä, niin nimenomaan se on läsnä tämän tuloslaskelman osalta. Eli tuloslaskelma nyt tarkastelee sitä kyseistä tilikautta. Eli miten se tilikauden tulos, on se sitten voittoa tai tappiota, niin miten se on muodostunut. Eli mistä me ollaan saatu tuloja, mistä eristä ne koostuu ja minkälaisia menoja meillä siellä sitten on. Ja näiden lopputuloksena me saadaan se, että onko voittoa tai tappiota tehty. Ja ensisijaisesti tuloslaskelma onkin aina verotuksellinen laskelma. Eli koska taloyhtiö maksaa veroa, mikäli me tehdään voitollista tulosta, niin silloin meidän on koska taloyhtiön tarkoituksena ei ole tehdä voittoa, vaan taloyhtiön tarkoituksena on ainoastaan turvata ne asumispalvelut, asumismahdollisuudet, niin silloin meidän on tarkoituksen mukasta myös laatia se meidän tuloslaskelma niin, että me ei tehdä sitä verotettavaa tulosta tai sitten vähintään me pystytään minimoimaan ne verot. Karkeasti ottaen voisi kyllä sanoa niin, että Perinteisen taloyhtiön ei pitäisi oikeastaan ikinä joutua maksamaan yhteisöveroa, eli tehdä semmoista voittoa siltä tilikaudelta, että siitä joudutaan veroa maksamaan. Siihen on ihan muutama poikkeus, jolloin se on niin sanotusti hyväksyttävää tai, tai tuota, niin sitä ei voida välttää. Käytännössä ne liittyy silloin siihen, että me saadaan huomattavia tuloja esimerkiksi vaikka tontin osan myynnistä. Mutta jos meillä on tässä perustoimintaa, niin silloin ei, ei käytännössä ikinä pitäisi joutua semmoiseen tilanteeseen. Tuloslaskelman esitystapa saadaan suoraan kirjanpitolautakunnan tuloslaskelmakaavasta, eli niin sanotusta kiinteistökaavasta. Ja se on melko, melko, selkeä ja helppo lukuinen, jos sitä lähdetään tarkemmin tarkastelemaan. Tossa aiemmin oli maininta siitä, että sieltä pitää aina myös se vertailutieto olema, olla ja se jatkuvuus sieltä, sieltä tota, niin edelliseltä tilikausilta, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että kun me tehdään niitä meidän tilinpäätöksen laatimista tai laaditaan niitä tilinpäätöksiä, tehdään niitä kirjauksia, niitä ratkaisuja, niin me tehdään ne vuosi, vuodesta toiseen samalla tavalla jolloin se vertailukelpoisuus myöskin siellä sitten säilyy. Jos me muutetaan jotain toteuttamistapaa, niin silloin käytännössä meidän pitää sieltä tilinpäätöksestä löytyy myös se tieto siitä, että tässä on nyt muutettu, muutettu tätä, tämän asian esittämistapaa, jolloin ne luvut eivät ole keskenään suoraan vertailukelpoisia. Mutta kun me katsotaan tätä tuloslaskelmaa, niin täältä meiltä löytyy tämän tilikauden luvut, ja sitten sieltä löytyy vierestä vertailutietona sen edellisen tilikauden luvut. Eli tosiaan siinä on aina ne kahden, kahden, eri tilikauden luvut vierekkäin. Eli nämä pitää aina tarkastaa sitten, että nämäkin on myös oikeellinen vastaa niitä edellisen tili, tilinpäätöksen lukuja. Sinänsä, sinänsä aika looginen asia, mutta pitää aina myöskin muistaa sitten käydä nekin, nekin selkeästi läpi. Täältä kun lähdetään kiinteistön tuotoista liikkeelle, niin me nähdään tosiaan, että mistä me niitä varoja ollaan saatu. Siellä on ne hoitovastikkeet, kulutusperusteiset vastikkeet, mahdolliset erityisvastikkeet, mitä meillä on. Eli hoitovastikkeet nyt on ihan selkeä asia. Mutta sitten kulutusperusteiset vastikkeet on nimensä mukaisesti niitä vastikkeita, minkä perintä perustuu johonkin mitattuun kulutukseen. Ja sitten taas erityisvastikkeet voi nyt vaikka olla sitten niitä mediavastikkeita, laikaista vastikkeita, millä nimellä niitä sitten eri, eri, yhtiöissä siellä yhtiöjärjestyksessä onkaan kirjattuna. Tässä on nyt hyvä huomata se, että puhuttiin siitä, että tilinpäätös laaditaan aina suoriteperiaatteen mukaisesti. Niin monesti kun kysytään, että no mitä tämä hoitovastikkeen 46 282 euroa nyt sitten kertoo meille, niin aika monesti se vastaus on se, että noin paljon osakkaat on maksanut meille hoitovastikkeita. Ja se ei itse asiassa pidä paikkansa, koska tämä luku kertoo sen, että kuinka paljon niiden osakkaiden olisi pitänyt maksaa niitä hoitavastikkeita. Eli koska me kirjataan suoriteperusteisesti niitä tapahtumia, niin sillä ei ole merkitystä, onko se raha liikkunut, eli onko se osakas maksanut meille jo, vai onko hän edelleen velkaa sille yhtiölle niitä vastikkeita. Eli tähän kirjataan ne kaikki, mitkä kuuluu sille tilikaudelle, eli mitkä niiden osakkaiden olisi pitänyt maksaa sille taloyhtiölle. Sitten meillä löytyy totta kai täältä myös muitakin tulonlähteitä. Löytyy vuokria, käyttökorvauksia tai muita kiinteistön tuottoja. Eli jos yhtiö vuokraa jotain tiloja, vaikka autopaikkoja, ne tulolähteet näkyy tuolla. Käyttökorvaukset, vaikka ne saunamaksut, näkyy omalla rivillään. Ja täällä muissa kiinteistön tuotoissa nyt esimerkkinä vaikka voi olla tosiaan se, että jos se yhtiö on myynyt sen tontin osansa. Ja nämä pitää totta kai myös aina tarkistaa, että nämä vastaa sitä, että mitä siellä yhtiöjärjestyksessä on tota niin, päätetty vaikka nyt hoitovastikkeen osalta. Eli vastaako tämä 46 282 euroa nyt sitä, että mitä se yhtiökokous on päättänyt, että mikä se hoitovastiketaso sille tilikaudelle pitäisi olla. Sitten me saadaan laskettua ne kiinteistön tuotot yhteen, eli erilaiset vastikkeet, vuokrat, käyttökorvaukset ja muut kiinteistön tuotot, ja siitä saadaan tuo kiinteistön tuotot yhteensä summa selville. tämä kiinteistön tuotot yhteensä on nyt samalla myöskin sen taloyhtiön liikevaihto, No, taloyhtiöiden tilanteessa sitä liikevaihdon määrää nyt ei, ei tota, ne, kovinkaan usein mihinkään tarvita, mutta jos sitä johonkin, johonkin tarvittaisiin, se löytyy tuosta, eli kiinteistön tuotot yhteensä erästä. Sen alla meillä on luottotappiot ja oikaisuerät, eli mikäli siellä yhtiöllä on sen tilikauden aikana kirjattu jotain luottotappioita käytännössä, puhutaan silloin siitä, että sillä yhtiöllä on saamatta vaikka nyt jotain vastikkeita jotain entiseltä osakkaalta, ja nyt on todettu se, että niitä ei tulla sieltä koskaan saamaan, tai se on todennäköisempää, että niitä ei tulla siellä koskaan saamaan, niin silloin ne näkyy tuolla luottotappiot ja oikaisuerät kohdassa. Eli taas pitää tarkistaa se, että mikäli tällaisia on, niin ne on myös oikein siellä näkyvissä. Sitten kun me tullaan tänne hoitokulujen puolelle, niin tämä nyt sitten näkyy nämä perinteiset kuluerät, mitä nyt vaikka tuossa meidän talousarvio-ohjeessakin käydään läpi, että minkälaisia erilaisia kulueria sillä yhtiöllä sitten on. Ja tästä nähdään suoraan se vertailu tuohon edelliseen tilikauteen, eli minkälaisia muutoksia siellä sitten on, on tapahtunut. Ja samalla tavalla nämäkin pitäisi käydä sitten läpi läpi esimerkiksi hallintopuolella se, että vastaako ne maksetut palkkiot sitä, että mitä yhtiökokous on päättänyt tota palkkiotasoksi. Ensimmäinen sellainen kohta, mihin me oikeasti pystytään vaikuttamaan, että mitä me halutaan siellä näyttää, on tuo kohta korjaukset. Eli tuolla korjaukset kohdassa me nähdään nyt, että korjauksia on tolle tilikaudelle Kohdistunut 200 000 euroa. Mitään korvauksia ei ole saatu, mitään avustuksiakaan ei ole saatu, mutta sitten siellä on tällainen kohta, että on tehty aktivointeja 200 000. Ja joissakin tapauksissa se yhtiö voi päättää sen, että kuinka paljon näitä aktivointeja tehdään. Tai tehdäänkö niitä lainkaan. Ja Katsotaan vähän, että mitä, minkälaisia asioita pitää huomioida silloin, kun meillä on korjaushanke ja me ollaan laatimassa sitä tilinpäätöstä. Eli ensinnäkin aina siinä ratkaisevaa on se, että mitä siellä konkreettisesti on korjattu. Eli minkälaisesta korjaushankkeesta on kyse, mistä ne kulut on sitten aiheutunut. Eli taloyhtiöillä on kahdenlaisia korjauskuluja on vuosikorjauskuluja ja sitten on perusparannuksiin liittyviä kuluja. Eli aina jompaan kumpaan laatikkoon jokainen, jokainen korjaustoimenpide tota niin, sitten osuu. Ja nyt pitää tai tota, niin selvittää, että kummassa laatikossa minkäkin korjauksen suhteen me ollaan. Mitään sellaista ihan selkeää rajavetoa ei ole olemassa, ei ole mitään listaa, että tämä toimenpide menee tuohon laatikkoon ja tämä tuohon toiseen laatikkoon. Mutta me voidaan yksinkertaistaa sitä sillä tavalla, että aina jos me rakennetaan jotain uutta, eli tuodaan sinne kiinteistölle jotain sellaista, mitä siellä ei aikaisemmin ole ollut, niin silloin on kyse perusparannuksesta. Eli jos me vaikka kerrostaloon rakennetaan parvekkeet, semmoisen kerrostaloon, missä niitä parvekkeita ei aikaisemmin ole ollut, niin silloin kyse on aina perusparannuksesta. Tai jos me rakennetaan niihin huoneistoihin saunat vaatehuoneiden tilalle, niin taas se on uuden rakentamista, tuodaan sinne kiinteistölle jotain semmoista, mitä sieltä ei aikaisemmin ole löytynyt, niin se on perusparannusta. Ja koska meillä oli ainoastaan ne kaksi vaihtoehtoa, Eli oli pelkästään niitä perusparannuksia ja vuosikorjauksia, niin jollei ne ole perusparannuksia, niin silloin niitä on tietysti pakko olla vuosikorjauksia. Eli vuosikorjauksista esimerkkinä nyt vaikka se, että me tehdään julkisivuremonttia, missä ikkunat uusitaan, niin jos me vaan korvataan ne vanhat ikkunat uusilla, niin se ei ole mitään uuden rakentamista, vaan se on sen vanhan korvaamista. Sama juttu vaikka putkiremontin osalta meillä on siellä kiinteistöllä ollut ne putket aikaisemminkin, jolloin se ei ole perusparannusta, vaan se on uuden, se ei ole uuden, korja, uuden, rakentamista, vaan se on vanhan korvaamista ja silloin se on vuosikorjausta. Joissain hankkeissa voi olla kyse molemmista, eli joku osa sitä hanketta on perusparannusta ja joku toinen osa on sitten vuosikorjausta, niin silloin meidän pitää totta kai jakaa, että miten ne kustannukset jakautuu niiden tehtyjen töiden mukaisesti. Ja se, miten tämä nyt vaikuttaa siihen tilinpäätöksen laatimiseen, on se, että nämä perusparannusmenot on aina aktivoitava siinä kirjanpidossa. Ja se aktivointi tarkoittaa sitä, että ne kirjataan sinne taseen puolelle pois siitä tuloslaskelmasta. Eli sillä tavalla, kun tuossa meidän esimerkissäkin äsken oli. Eli kirjataan taseeseen no, osaksi hyödykkeen hankintamenoa käytännössä yleisemmin osaksi sitä rakennuksen tasearvoa. Ja siitä voidaan sitten tehdä tulevina vuosina niitä poistoja, poistoja sitä rakennuksen tasearvosta. Katsotaan sitä tuossa niin, taseen puolella vähän tarkemmin. Jollei se ole peruskorjausta, niin sitten se on tosiaan vuosikorjausta. Ja vuosikorjausten osalta meillä ei sellaista aktivointipakkoa ole. Ja näiden vuosikorjausmenojen osalta tilanne onkin se, että se kiinteistö tai se yhtiö, se hallinto voi päättää itse, että halutaanko se aktivointi tehdä vai ei. Ainut poikkeus tähän valintamahdollisuuteen on se, että jos me tehdään tällaisia vahinkokorjauksia, vaikka vesivahinkoa lähdetään korjaamaan, niin niiden vahinkokorjausten osuutta ei saa sitten taas ikinä aktivoida. Ja tämä perustuu siihen, että me voidaan tällaiset vuosikorjausmenotkin kirjata taseeseen, eli aktivoida silloin, jos se korjaus pidentää sen kiinteistön osan käyttöikää. Ja jos me vain korjataan ne syntyneet vahingot, niin eihän silloin se käyttöikä tietenkään ole mihinkään siitä pidentynyt. Eli kertauksena meillä on kahdenlaisia korjauksia perusparannuksia, mitkä oli sitä uuden rakentamista, ja vuosikorjauksia, mitkä oli sen vanhan korvaamista. Ja se, miten tämä linkittyy nyt siihen tilinpäätöksen laatimiseen, niin perusparannukset pitää aina aktivoida, eli viedä sinne taseen puolelle, ja sitten taas vuosikorjausten osalta me voidaan itse päättää, että aktivoidaanko ne taseeseen vai jätetäänkö ne sitten sinne tuloslaskelman puolelle. Ja tässä me esimerkissä nyt oli aktivoitu kaikki, jolloin se voisi vaikka viitata siihen, että siellä on kyse ollut perusparannus menosta, jolloin se on ollut pakko aktivoida. Tai sitten se on ollut vuosikorjauskulu, minkä se hallinto on sitten vaan halunnut aktivoida. Mutta silloin on iso merkitys tämän tilikauden tuloksen kannalta, koska tämä nolla euroa tässä on ihan vastaava kuin vaikka nyt tuo kiinteistöveron 3600 euroa. Ja nyt kun me ollaan kaikki aktivoitu, niin näistä korjauksista ei tosiaan eurokaan vaikuta tähän tilikauden tulokseen. Jos tai tota ei olisi aktivointia tehty, niin toi koko 200 000 euroa olisi vaikuttanut tilikauden tulokseen. Eli meidän tilikauden tulos olisi ollut silloin 200 000 euroa pienempi. Eli tästä tapauksessa todennäköisesti tehty aika iso, iso tappio sitten. Sen jälkeen Eli toisin sanoen voisi vielä sanoa sen, että tosiaan pitää olla tarkkana myös sen kanssa, että minkälaisesta kulusta, korjauksesta siellä on konkreettisesti ollut kyse. Ja tämän jälkeen me päästään tuohon kohtaan hoitokate, eli hoitokate sitten kertoo noiden kiinteisten tuottojen ja kiinteistön hoitokulujen välisen suhteen. Taas huomataan, että ne korjausten määrä sitten tai korjausten aktivointi niin vaikuttaa tähän hoitokatteella hoitokatteeseen myöskin. Tämä oli tämä yläosa, ja sitten tämä tulosaskelman alaosa, eli jos me jatketaan tuosta hoitokatteesta alaspäin, niin tämä nyt sitten näkyy se, että mikäli me ollaan tehty niitä poistoja. Ja tämä tulosaskelman alaosa on nyt oikeastaan melkein kokonaan sitä verosuunnittelua tai sitä, että me laaditaan se tilinpäätös niin tulosaskelma niin, että me huomioidaan ne verovaikutukset. Eli me ollaan tuossa tilanteessa, että hoitokate on 12 000 euroa, ja koska me ei haluta tietenkään voittoa tehdä, mistä ei ole veroa maksamaan, niin silloin meidän on syytä löytää sieltä niitä kuluja, kulupuolen kirjauksia, että sitä verotettavaa tuloa ei myöskään sitten jää sinne viivan alle. Ensimmäinen on tosiaan nuo poistot ja arvonalentumiset, Eli poistoja voidaan tehdä rakennuksista ja rakennelmista, koneista ja kalustosta ja sitten muista pitkävaikutteisista menoista. Rakennusten osalta se maksimipoisto on 4 prosenttia sitä rakennuksen tasearvosta. Koneiden ja kaluston osalta se maksimissa on maksimissaan 25 prosenttia. Tässä tapauksessa on nyt tehty 6000 euron poisto rakennuksista. Eli se voi olla mitä tahansa, 0,4 tai sitten 0,25 prosentin välillä. Ja muista pitkävaikutteissa menoissa voi tosiaan olla vaikka ne tasapoistot, mitkä, mitkä, sitten tehdään, tehdään sitten vuosittain. Tässä tapauksessa niitä ei sitten ollut. Sitten on nämä rahoitustuotot, rahoituskulut. Ja siellä tietysti oleellinen asia on pääomavastikkeet, taas toi kertoo sen, että kuinka paljon me ollaan peritty niitä pääomavastikkeita ja pitää tarkastaa se, että se täsmää sen kanssa, että mitä se yhtiökokous on päättänyt niistä pääomavastikkeiden määrästä. Ja samalta näkyy se, että mikäli niistä pääomavastikkeista on se rahastointipäätös tehty, niin silloin täytyy tarkistaa se, että se vastaa se kirjaus, mikä löytyy tilinpäätöksestä, vastaa sitä, että mitä se yhtiökokous on se tilikauden aikana Päättänyt niistä rahastoinnista. Ja tämä koskee sekä näitä pääomavastikkeita että sitten näitä lainaussuorituksia, eli kerta, kertasuorituksia. Me ei mene nyt oikeastaan sen tarkemmin, tarkemmin tuohon rahastointimenettelyyn. Muuta kuin sen voi tässä kohtaa myös sanoa, että aina jos me halutaan jotain rahastoida, niin silloin pitää myös olla ne aktivoinnit tehtynä. Eli se, että kuinka paljon jonkin kyseisen hankkeen osalta on niitä aktivointeja tehty, niin se määrittelee sen maksimimäärän, mitä niitä rahastointeja voi myöskin tehdä. Jos teille tulee näistä rahastointikysymyksistä ää, kysymyksiä, niin suosittelen, että soitatte tuohon meidän neuvontapalveluun, mihin sitä löytyy, löytyy sitten erikseen vielä tämän aineiston lopussakin lisää tietoa, mutta siellä on helpompi sitten käydä läpi niitä teidän teen yksittäisiä tilanteita. Nyt me ollaan siinä tilanteessa noiden poistojen ja rahastointien jälkeen, että edelleen meidän voitto ennen tilinpäätössiirtoja ja veroja on plus 6000 euroa, ja sitähän me ei tietenkään haluta, koska muuten joudutaan maksaa 20 prosenttia yhteisöveroa, joten me otetaan käyttöön tuo verotusperusteisten varausten muutos, tuolla tilinpäätössiirroissa. Ja tämä verotusperusteisten varausten muutos nyt käytännössä tarkoittaa sitä, että me tehdään asuintalovaraus. Eli asuintalovaraus on yksi niitä, niistä tuloksen tasauskeinoista. Maksimimäärä, mitä asuintalovarausta voidaan tehdä vuodessa, on 68 euroa per pinta neljä ja minimi on 3500 euroa. Ja tätä on mahdollista käyttää aina silloin, kun kyse on asuinrakennuksesta, Eli vähintään puolet rakennuksen huoneistojen pinta-alasta on vakituisessa asuinkäytössä verovuoden päättyessä. Ja se on myöskin tarkoitettu siihen, eikä tosiaan ole myöskään missään muussa käytössä. Ja nyt tätä asuntolavaroista hyödyntämällä me päästään tämän tilikauden osalta nolla, nolla tuloksia sitten, eikä niitä veroseuraamuksia synny. Ja jos ihan tarkkoja ollaan, niin meidän pitäisi päästä se 50 euron rajan alle. Eli sit jos, jos tota niin, tilikauden tulossa on alle 50 euroa, niin silloin sitä tarvitse, tarvitse, tota niin, laatia, eikä niitä veroseuraamuksia myöskään synny. Sitten siirrytään tuohon taseen puolelle. Eli tase taas sitten kertoo sen yhtiön taloudellisen tilanteen siinä tiettynä tilinpäätös päivänä. Eli jos meillä on kalenterivuosi tilikautena, niin se kertoo, että mitkä ne yhtiön varat ja velat on silloin vuoden viimeisenä päivänä, eli 31. joulukuuta. Ja tase koostuu kahdesta puolesta, vastaavaa ja vastattavaa puolesta. Vastaavaa puolella on ne yhtiön varat, ja vastattavaa puolelta näkyy, että millä ne yhtiön varat on hankittu. Ja tämän taseen osalta taas korostuu oikeastaan se, että pitää tarkastaa se, että ne vastaa, vastaa todellisuutta ne luvut, mitkä sieltä, sieltä, sitten löytyy. Eli jos me katsotaan ensin tota taseen vastaavaa puolelta, niin vastaavasti kun tuloskelman puolella, niin sieltä löytyy nämä vertailutiedot tämän tilinpäätöspäivän luvut ja sitten edellisen tilinpäätöspäivän luvut. Sieltä löytyy nämä meidän tontin tasearvot, mutta niistä ei mitään poistoja saa tehdä niistä siitä tuota, niin maapohjasta. Mutta sen sijaan täältä löytyy tämä rakennukset ja rakennelmat kohdasta. Nyt tämä rakennuksen tasearvo ja tämä on nyt se arvo, mistä se poistomäärä lasketaan. Eli me voidaan maksimissaan 4 prosenttia tehdä niitä poistoja tästä arvosta. Eli se voi tosiaan olla mitä tahansa nollan ja neljän prosentin välillä. Ja vastaavasti sitten koneet ja kalusto erästä nähdään, että kuinka paljon siellä on sitä tasearvoa olemassa ja siitä voidaan sitten taas maksimissaan se 25 prosenttia poistaa. Vastaavaa puolella näkyy myös noin yhtiön saamiset. Eli nyt kun me tehtiin suoriteperusteisesti tämä tilinpäätös, niin siellä tulosaskelmassa näkyy se, että kuinka paljon yhtiö olisi pitänyt saada niitä varoja niitä vastikkeita tai muita maksuja niitä osakkailta, niin sitten taas täältä vastaavaa puolelta näkyy se, että kuinka paljon sillä yhtiöllä on niitä saamisia. Eli kuinka paljon osakkaat on jättäneet maksamatta niitä vastikkeita. Ja tämä on tietysti taas sellainen, että tän pitää, pitää katsoa, että tämä täsmää sitä todellista tilannetta. Sitten jos me siirrytään tänne vastattavaa puolelle, niin siellä oikeastaan ehkä se oleellinen asia liittyy nyt noihin rahastoihin. Eli ensinnäkin siellä näkyy tämä meidän rakennusrahasto, sitten siellä näkyy näitä muita rahastoja. Niin nyt jos siellä on sen tilikauden aikana tehty päätöksiä rahastoinnista, eli yhtiökokous on päättänyt vaikka, että rahastoon rahastoidaan tilikauden aikana maksetut lainalyhennys, Totta niin, lainaosuussuoritukset tai tuota niin, maksatut pääomavastikkeet, niin silloin me pitää tarkistaa se, että ne on tosiaan tänne lainanlyönnissä kirjattu. Eli nyt me nähdään, että edellisenä tilinpäätöspäivänä lainanlyönnissä saldo on ollut 40 000 ja nyt se on 60 000 euroa tuo sininen nuoli, niin täällä tulaskevan puolella oli näkyvissä se, että niitä rahastoituja vastikkeita on se 20 000, äh, 20 000 euroa tehty, eli sitä kautta se lisäys on sieltä tullut. Sitten tämä näkyy edellisten tilikausien voitto, eli tämä kertoo nyt sen koko yhtiön historian kumulatiivisen voiton tai tappion, eli sitä yhtiön perustamisesta lähtien. Ja sitten tilinpäätössiirtojen kertymässä näkyy tämä verotusperusteiset varaukset, eli asuntolovaraukset. Ja samalla tavalla me nähdään, että edellisenä vuonna asuntolavarauksia on ollut 25 000 euroa, ja nyt on 31 000. Eli tämä tulosaskelmassa tehty 6 000 euroa on lisätty siihen, jolloin me ollaan päästy tuohon 31 000. Eli taseessa näkyy se kertymä asuntolavarausten osalta, kuinka paljon sitä kokonaisuudessa on siellä yhtiössä tehtynä, ja sitten se muutos näkyy siellä tuloslaskelman puolella. Vastattavaa puolelta löytyy myös se yhtiön vieraspääoma, eli se lainaraha, ja se jakaantuu sekä pitkäaikaiseen että lyhytaikaiseen. Pitkäaikainen vieraspääoma on sellaista, joka tullaan maksamaan pois yli vuoden päästä, ja lyhytaikainen on sellaista, mikä tullaan maksamaan pois seuraavan 12 kuukauden aikana. Eli kun me lasketaan yhteen pitkäaikainen ja lyhytaikainen, niin saadaan selville se, että kuinka paljon sitä velkarahaa sillä yhtiöllä sillä tilinpäätöspäivällä tai tilinpäätöshetkellä sitten kokonaisuudessaan on. Ja sellainen yksinkertainen asia, mikä on hyvä aina myös tsekata, on se, että tämä meidän vastattavaa yhteensä pitää aina, aina sitten tota, niin täsmätä sen vastaavaa yhteensä saldon kanssa. Eli vastattavaa yhteensä ja vastaavaa yhteensä pitää aina olla yhtä, yhtä suuret. Sitten meillä on meidän liitetiedot, eli tilinpäätöstä täydentää liitetiedot, minkä sisältö tulee osittain pakotettuna tai määrättynä tuolta kirjanpitolainsäädännöstä. Ja sen lisäksi me voidaan antaa tai meidän pitääkin antaa sellaisia tietoja, mikäli ne olennaisesti vaikuttaa siihen lukijan tekemään tai lukijan saamaan, saamaan informaation siitä yhtiöstä. Eli mikäli ne on olennaisia sen lukijan kannalta, niin silloin meidän pitäisi niitä tota niin, ylimääräisiä liitetietoja siellä myös, myös sitten antaa. Ja se, että minkälaisia liitetietoja siellä olisi sitten hyvää olla, että minkälaisia sieltä yleensä löytyy, niin aina pitäisi huolehtia sieltä, että sieltä näkyy kaikki tilikauden aikana maksetut palkat ja palkkiot. Mikäli niitä rahastointeja on tehnyt, tehty, niistä tiedot mikäli pysyvissä vastaavissa on tapahtunut muutoksia. No, jos sillä yhtiöllä on jotain muita omistuksia, osakeomistuksia muissa yhtiöissä, kuinka paljon yhtiöllä on sellaista niin sanottua pitkäaikaista, eli yli viiden vuoden lainaa. Ja sitten myös se, että jos sillä yhtiöllä on niitä kiinnityksiä, annettuja tai saatuja takauksia ja pantteja olemassa, niin kaikista näistä pitää ne tiedot myöskin antaa. Sama tavalla kuin myös Mahdollisista pysyvistä rasitteista. Eli meidän pitää liitetiedoissa antaa myös sellaiset tiedot, mitkä ei suoraan näy sieltä taseesta. Eli mikäli sillä yhtiöllä on muita vastuita. Eli me ollaan tehty vaikka jotain sitoumuksia vaikka tuleviin hankkeisiin liittyen. Meillä on jotain rakentamisvastuita, vaikka autopaikkoihin liittyen, tai jotain merkittävää riitaa käynnissä vastuujakokysymyksistä Tai sitten jos meillä on alvillinen yhtiö, mitä niitäkin on aika paljon, niin jos meillä siellä on niitä tarkistusvastuita niistä jo tehdyistä verran vähennyksistä, niin samalla tavalla ne pitää olla esitettynä sitten siellä riitetiedoissa. Viimeisenä dokumenttina on sitten toi toimintakertomus. Ja tämä toimintakertomuksen laadinta on ehkä sellainen asia, mihin mä toivoisin, että varsinkin hallituksissa sitten ää, nyt tänäkin keväänä tai tässä alkuvuodesta, kun niitä tilinpäätöksiä lähdetään laatimaan, niin kiinnitettäisiin erityistä huomiota ja mietittäisiin sitä, että mitä asioita ja miten niitä asioita siellä tuodaan ilmi. Eli toimintakertomushan on sanallinen selvitys siitä samasta asiasta, mitä tulaskelma tase liitetiedot kertoo. Ja taloyhtiömaailmassa se on, sen rooli korostuu, koska ihan, niin kuin me tiedetään, niin välttämättä nyt se tilinpäätöksen luvut ei ole se, mikä, mikä nyt herättää kauhean suurta suosiota tai innokkuutta osakkaiden keskuudessa, niin me voitaisiin ainakin ajatella, että no ehkä toimintakertomus on sit se dokumentti, mihin, mihin, ainakin voitaisiin ajatella, että se, se osakas kiinnittää huomiota. Niin silloin totta kai meidän kannattaa panostaa siihen, että me saadaan sitä kautta välitettyä se kaikki tieto sille lukijalle, mitä me toivotaan, että se myöskin, myöskin sitten itselleen hankkii. Taloyhtiöiden pitää aina laatia toimintakertomus, eli asuntosakeyhtiö laki vaatii vaatii niin, ja mun se on erittäin, erittäin hyvä myöskin, että se, se on pakotettuna taloyhtiöille olemassa se vaatimus. Meillä on toimintakertomuksen puoleltakin osa, osa tiedo, tiedoista on pakollisia ja osa on sitten vapaaehtoisia. Pakollisista tiedoista oikeastaan tuo kaikkein tärkein on tuo ensimmäinen, ensimmäinen pallura, eli tiedot yhtiövastikkeen käytöstä, jos vastike voidaan periä eri tarkoituksiin eri perustein, ja tämä toteutetaan niiden vastikeen jälkilaskelmien avulla. Tuo toinen kohta, niin se voidaan oikeastaan unohtaa, koska sellaisia ei käytännössä taloyhtiöissä ole. Jos olisi, niin silloin pitäisi nekin tiedot sieltä löytyä. Mutta samalla tavalla kuin liitetiedoissa, niin pitää olla tiedot niistä pysyvistä rasitteista, kiinnityksistä ja panttikirjojen sijainnista. Mutta sitten nämä seuraavat pakolliset tiedot, eli olennaiset tapahtumat tilikaudella ja sen päättymisen jälkeen, talousarvion toteutuminen, selvitys niistä olennaisista poikkeamista ja arvio todennäköisestä tulevasta kehityksestä. Niin, nämä ovat nyt sellaisia kohtia, mitkä voidaan katsoa kuitatuksi joko ihan tosi pienellä vaivalla tai sillä, että vaan vaan totta, niin lyhyesti kerrotaan asioista. Tai sitten me voidaan oikeasti miettiä sitä, että no miten me viestinnällisesti halutaan niitä asioita jakaa. Ja tämä on nimenomaan mun mielestä nyt se kohta, mihin mä toivoisin, että hallituksissa kiinnitettäisiin huomiota siihen, että se oikeasti kertoo se toimintakertomus niille lukijoilleen niitä asioita siitä yhtiöstä. Että jos meillä on 50 henkilöä, jotka tekee samasta yhtiöstä toimintakertomuksen, niin me saadaan 50 erinäköistä toimintakertomusta. Ja sillä muodolla ei sinänsä olekaan niin merkitystä, vaan oleellista on nimenomaan se tietosisältö. Ja siihen me voidaan näiden lisätietojen avulla myöskin vaikuttaa. Eli me voidaan käytännössä mitä tahansa hallinnon tietoja, talouden tietoja, kulutustietoja antaa siitä yhtiöstä, sen toiminnasta, Tietenkin totta kai ei ole tarkoitus sitä, että me aletaan kirjoittaa mitään pitkiä satuja sinne, sinne toimintakertomukseen. Eli kyllä totta kai niiden tietojen pitäisi olla olennaista. Mutta varsinkin silloin, jos meillä on korjaushankkeita menossa tai meillä on niitä tulossa tai just valmistunut, niin kyllä mä henkilökohtaisesti kannustan siihen, että pyritte niistä mahdollisimman selkeästi ja riittävällä laajuudella myöskin sitten niitä osakkaita ja muita lukioita sitten Totta niin, informoimaan. Eli tämä on nimenomaan se paikka, missä meillä on, on niitä keinoja olemassa, että voidaan eri tavalla sitä tietoa, tietoa myöskin jakaa. Ja parhaimmillaan toimintakertomus on tosiaan viestinnällinen dokumentti niitä lukijoita varten. Yksittäinen kaikkein tärkein dokumentti kuitenkin tässä koko tilinpäätöskokonaisuudessa, ainakin omasta mielestäni, on jälkilaskelmat. Ja tämä on nyt sellainen asia, että huolehtikaa siitä, että ihan joka ikisestä vastikkeesta, mitä siellä yhtiössä peritään, niin myös se jälkilaskelma löytyy. Eli tämä nyt vastaa siihen vaatimukseen, että meidän pitää olla annettuna tiedot vastikkeen käytöstä, jos vastike voidaan periä eri tarkoituksiin eri perustein. Eli tällä tavalla pystytään katsomaan, että no, mihin ne hoitovastikkeet on käytetty, mihin ne on käytetty, mihin ne erityisvastikkeet on käytetty. Eli ei mene niin, että me menee vastikkeet sekaisin, eli hoitovastikkeilla lyhennetään lainaa tai sitten päämävastikkeilla maksetaan niitä lämmityskuluja. Ja samalla tämä, tämä tota niin, Varmistaa tai turvaa osakkaiden yhdenvertaisen kohtelun. Eli jokainen osakas joutuu maksamaan niitä vastikkeita vain niin paljon kuin hänen yhtiöjärjestyksen mukaan myöskin pitää maksaa. Ja näitä pitää tosiaan tehdä jokaisesta perittävästä vastikkeesta erikseen. Eli hoitovastikkeesta omansa. Jos meillä on viisi päämavastiketta, niin jokaiset tehdään omat jälkilaskelmansa erityisvastikkeesta omaansa, arvonlisäverovastikkeesta omaansa ja niin edelleen. Ja näiden laskelmien lopputuloksena muodostuu sitten vastikekohtainen yli- tai alijäämä, mikä on sitten meidän lähtökohta tai lähtötilanne, kun me lähdetään sitä seuraavan tilikauden talousarviota laatimaan. Ja siinä muistutuksena se, että suositushan on, on se, että hoitovastikkeesta pitäisi löytyä noin 3-4 kuukauden maksu puskuri olemassa, jotta se yhtiön maksuvalmius pysyy riittävällä tasolla. Mutta tosiaan huolehtikaa siitä, että sieltä yhtiöstä löytyy ne jälkilaskelmat ja ne löytyy erikseen joka ikisestä perittävästä vastikkeesta. Ja jos teillä on nimenomaan siihen teidän oman yhtiön tilanteeseen liittyviä talouteen, verotukseen, talouden suunnitteluun, rahoitukseen liittyviä kysymyksiä, niin meillä on tosiaan meidän talous- ja veroneuvonta, mikä on auki maanantaista torstaihin kello 9.12. Ja siellä joko minä tai sitten kollega teidän kysymyksiin vasta, vastataan, eli rohkeasti kannattaa olla yhteydessä, jos jotain, jotain asioita on, mitkä mietityttää. Eli niitä ei tosiaan tarvitse olla mitään, mitään kauhean erityisiä kysymyksiä. Ne voi olla ihan yksinkertaisia talouden suunnitteluun liittyviä kysymyksiä tai haluatte varmistusta johonkin kysymykseen, niin kannattaa ehdottomasti tuota jäsenpalvelua myöskin hyödyntää.